Retro. Tulee joka suunnasta. Kahdet paineet. Petri, vähän yli tunti takana töitä, melkein 2. Mitkä on tällä hetkellä aatteet? Hyvät on aatteet. Hyvin ollaan edetty ja palvelu alkaa olla lähestulkoon valmis ja kohta pientä hiomista vaille. Hyvä drive on ollut päällä. Vähän painaa toi aamuväsy vielä, mutta nyt ollaan taas uudessa nousussa. Ja nyt aletaan sit vääntää visuaalista puolta kuntoon, koodipuolta kuntoon ja palvelun ensimmäinen versio julkaistaan sitten 10 tunnin päästä. Semmoinen aikataulu tälle päivälle ja tässä nyt aloitetaan toinen sprinttipalaveri, katsotaan 2 tuntia takana ja vähän tsekataan, mitä on sitten tavoitteet seuraavalle 2 tunnille. Ja eiköhän tää tästä. Toive yöunista elää vielä. No meillähän on... Mä yritin, että me saataisiin ennen kaikkea teidän alfa julkaistua. Ei kuulemma onnistu ihan. Katsotaan. Mut katsellaan. Jatketaan. Jatketaan.